Kiitoksia. Hyvät ystävät, huomenta. Päivän aiheena on aivot. Toivottavasti ne ei ole narikassa, vaan kaikilla täällä mukana. Elin, jota me eniten käytämme ja jatkuvasti käytämme läpi elämän. Ja itse asiassa elämäkin sammuu silloin, kun aivojen toiminta hiipuu tietyn rajan alapuolelle. Aivot on niin mahtava käsitteellinen kokonaisuus, että meidän on syytä olla aika nöyriä silloin, kun puhutaan aivotutkimuksesta, sen tuloksista ja sen soveltamisista. Mutta olemme hyvässä alussa, niin kuin tuossa todettiin, ja kunnianhimoisesti sekä tutkimuksen alueella että sitten soveltamisessa edenneet. Ja mielestäni järjestäjät on valinnut hyvin kolme keskeistä kohtaa, kun puhutaan unesta, mielialasta, taikka sen negatiivista puolesta, masennuksesta ja aivojen rappeutumisesta, joka usein näkyy muistisuorituksen heikentymisenä. Ihmisen elämä on tietysti aina yksilöllinen, mutta tässä Nature-lehden kuvaus siitä, minkälaisesta kaaresta on, kun se sijoitetaan meidän toimintakykyyn ja aika-akselille. Jonkinlainen kaari tässä on jokaisella menossa ja jossain vaiheessa kaikki olemme. Jos unen, mielialan ja muistin tähän kaarelle sijoittaa, niin kaikki ovat tietysti alusta alkaen olemassa perusvalmiuksina. Äidit valvoo pienten lasten kanssa ja yrittävät itse nukkua ja opettaa lapsensakin nukkumaan. Ja nuoruuden aikana vähitellen tämä unen sisäinen rakenne sitten syntyy ja auttaa meitä toipumaan päivittäisistä rasitteista ja ikään kuin puhdistamaan sen kuonan, joka katsotaan tarpeettomaksi. Näin aivot ikään kuin herkällä tavalla unen kautta viestii meille hyvinvoinnista ja kertoo siitä, että ei pelkästään kännykän akkua pidä ladata, myös oma akku on hyvä muistaa hoitaa. Kun tullaan elämän keskivaiheelle, niin mieliala usein alkaa väestötutkimusten mukaan kuormittaa ihmisiä siten, että elämän paineet, stressi näkyy selvimmin tuossa keskien vaiheessa. Se sitoo työvoimaa ja mieliala on sillä tavalla mielenkiintoinen, että sillä on suora yhteys ihmisten hyvinvointiin ja myös toimintakykyyn. Ja kun katsoo niitä menetyksiä, joita sen huononemisesta seuraa, niin on syytä näin public health näkökulmasta olla huolissaan nimenomaan tästä näkökulmasta. Kun sitten ilta tulee lähemmäksi ja lähemmäksi, niin myönteisessä mielessä me jokainen kannamme mielessämme yhä enemmän koettua, testattua ymmärrystä, ehkä viisauttakin, mutta jo tuosta 20 ikävuoden jälkeen aivojen kapasiteetti joiltakin osin alkaa huonontua, myös muistin osalta. Ilman, että tapahtuu romahdusta, niin se on tosiasia, ja joillakin sitten tauti vie sitä muistia kovalla vauhdilla niin, että olemme ehkä noin 10% osuudella väestössä suuremmissa vaikeuksissa. Tästähän tässä on kysymys. Aivot, perintö kalleutena ja sitten ympäristöstä, joka muokkaa sitä. Ja näin meille syntyy aina yksilöllisiä elämänkohtaloita. Ja näin se elämä jatkuu. Aivot kypsyvät. Viesti, joka on hyvä muistaa, että aivot kypsyvät todella pitkään ja alkavat sitten muotoutua lopulliseen muotoonsa. Kun hoidamme esimerkiksi lääkkeillä lapsia ja nuoria, emme oikeastaan tiedä, mihin vaikutamme, tai otamme paljon suurempia riskejä kuin aikuisten kohdalla, joiden aivot ovat se yksilöllinen kokonaisuus, joka jotenkin on stabiilissa vaiheessa. Ja sitten taas myöhemmin esimerkiksi vanhusten lääkehoidossa, vanhusten selviytymisessä tässä kiireessä maailmassa, aivojen kognitiiviset rajat tulee taas uudelleen vastaan. Aivot ja mieli, aivot substraattina tai dynaamisena kokonaisuutena, jossa mieli tavallaan elää
tavalla, jota emme ymmärrä, mistä siinä loppujen lopuksi on kysymys. Jos haluamme porautua näihin asioihin, niin olen tässä hiukan polemisesti halunnut sanoa, että pienenä kansakuntana voimme kohdentaa huomiomme joihinkin asioihin, mutta on kysymys eräänlaista uudesta avaruusmatkasta ihmisen mieleen ja aivoihin, joka vaatii valtavia resursseja. Ja siinä mielessä THL ja Suomi muutenkin on valinnut varmasti viisaan strategian liittoutuessaan muiden toimijoiden kanssa ja yrittäessään yhdessä sitä matkaa jonnekin sisäiseen avaruuteen, josta sitten ehkä löytyy uusia tärkeitä asioita. Deseret on tunnettu nuori tutkija Yhdysvalloissa, joka on kehittänyt kaksi mielenkiintoista menetelmää. Kun yritämme avata aivojen todellisuutta, niin me näemme siis potilaan ehkä depressiiviset kasvot tai dementoituvan vanhuksen etäisyyden, mutta mitä sen takana on, se on se, mitä aivoissa todella tapahtuu. Nämä uudet menetelmät antaa meille mahdollisuuden, ei pelkästään perinteinen kuvantaminen, vaan optogenetiikka ja tämmöinen clarity-tekniikka, jotka kuvaa aivojen todellista toimintaa verkostona, sähköisenä kokonaisuutena, joka sitten korreloi erilaisiin psykologisiin toimintoihin. Eli siis aivoista ihan pieni osa jo kuvattuna todellista aivojen toiminnasta on todella niin kuin tähti taivassa. Se on käsittämätön kokonaisuus, jossa täytyy olla nöyränä, kun me sitten usein tuntuu siltä, että lyömme moukarilla päähän ja toivomme, taikka potkaisemme televisiota ja toivomme, että se tulee kuntoon, niin suuri tiedonvaje meillä edelleen on. Pelkästään aivojen niin kuin tapa toimia ei ollut kiinnostuksen kohteena, vaan ihan viime viikkoina myös se, että aivot on elimellinen yhteys muuta ihmistä elintoimintaa. Ja viimeksi on puhuttu tästä the gut-brain axis-käsitteestä. Eli aivot ja suoli, jotka on kehityksellisesti samaa alkuperää, läpi elämän kuitenkin ovat kiinteässä yhteistyössä siten, että niin kuin tässä kuvassa näette, suolen metabolia heijastuu monella tavalla aktiivisina aineina, jotka vaikuttavat aivoihin. Ne muokkaa veriaivoestettä siten, että aineet läpäisevät sen tavalla, joka on meille ennen ollut tuntematon ja suuri yllätys tällä hetkellä. Se myös vaikuttaa siihen, miten immuunijärjestelmä aivojen osalta toimii. Eli me olemme yksi kokonaisuus. Sote tapahtuu siis muuallakin kuin vain tässä palveluyhteiskunnassa. Se tapahtuu, sen pitäisi tapahtua meidän mielessämme ja tavassamme ajatella näistä asioista. Jos katsomme sitten palvelujärjestelmää ja ihmisten tarpeita, niin aivojen ja mielenterveyden suuri haaste on se, että useimmat poikkeavuudet, häiriöt ilmenevät jo varhain lapsuudessa ja nuoruudessa. Palvelujärjestelmää useimmat tulevat sitten nuorena aikuisena ja se haitta, joka niistä syntyy, maksetaan jo varhain työelämässä. Että pyramidi näyttää tässä kuvassa tämän haasteen selvästi. Nämä menetetyt toimintakyvyn elinvuodet ovat tämän kurvan näköisiä. Katsotaan seuraava. Jos tämä jaetaan osiin, niin tämä yksi piikki siellä viittaa mielialahäiriöihin ja erityisesti masennukseen. Masennuksen aiheuttamat menetykset on niin huomattavia, että ei ole ihme, että WHO, EU erityisesti ja myös suomalainen terveyspolitiikka on nostanut tämän esille. Tässä keskustelussa tietysti toivoisin, että viime kädessä puhutaan ihmisten hyvinvoinnista ja mielialasta, mutta kyllä pontimena tässäkin hyvin paljon on ne taloudelliset menetykset, joita yhteiskunnalle seuraa masennuksesta. Mutta parempi niin, että edes joku motivoi meitä auttamaan toinen toisiamme. Tässä näkyy tämä suuri mittaluokka Dalyissa. Puhutaan siellä mielialahäiriöiden osalta noin 3% menetyksestä. Kun viittasin tässä integroituvaan palvelujärjestelmään, niin poliittisesti tosiasiassa eurooppalainen ja kansainvälinenkin elämä on palaamassa, tai uhkakuva on, että se palaa tämmöiseen keskiaikaiseen kaupunki
järjestelmää, jossa me hoidamme omat asiamme, emmekä ole muiden kanssa mielellään tekemissä muuta kuin muurien välityksellä ja porttien hoidosta tulee yhä tärkeämpää. Tätä ei soisi ainakaan tiede- ja palvelujärjestelmän kehityksen kannalta, vaan että meidän pitäisi pyrkiä kuitenkin tietysti suojautumaan, mutta avautumaan, tekemään yhteistyötä. Muuten aivot suljettuna linnakkeena eivät myöskään meille koskaan avaudu. Palvelujärjestelmän osalta ehkä jonkun mielestä vähän loukkaavastikin voidaan puhua mielenterveysmarkkinoista tai terveysmarkkinoista laajemmin. Tässä on muistutettu siitä, että me elämme ikään kuin tämmöisen avautuvan järjestelmän sitä vaihetta, jota ei ole aikaisemmin koettu, jossa potilaat liikkuu, järjestelmä liikkuu, asiantuntijat liikkuvat, tieto liikkuu, kaikki liikkuu ja sitten joidenkin pitäisi tätä liikkuvaa kokonaisuutta hallita ja hoitaa tehokkaasti. No Juhani istuu tuossa eturivissä ja osaltaan vastaa sitten, että valtakunnassa kaikki on järjestyksessä. Näin se liittyy tiettyihin meidän tehtäviin, mutta kyllä me kaikki olemme tässä mukana liikkumassa ja toisaalta luomassa uutta järjestystä. Riskiä siis otetaan ja toivotaan, että parempaan suuntaan päästään. Hoitojärjestelmän strategiset haasteet noin yleisellä tasolla myös näissä aivo- ja mielenterveysasioissa on ihan samanlaisia kuin muissakin asioissa. Me hoidamme ensisijaisesti meidän päälle ikään kuin kaatuu ne vaikeimmat häiriöt, hoitaminen ja sitten sen ennusteen hoitaminen mahdollisimman hyvin. Mutta meidän ei pidä unohtaa, kun puhutaan unesta, esimerkiksi puhutaan hyvin paljon terveyden edistämisestä. Sitten viranomaisten tärkeä ja poliitikkojen tärkeä tehtävä on laittaa nämä erilaiset lähestymistavat ei toisiaan vastakkain, vaan oikeaan suhteeseen siten, että me teemme kaikkea tätä siten, että ne muodostaa sitten toimivan kokonaisuuden. Tällä kentällä kuitenkin tässä avautuvassa maailmassa toimii kaikenlaisia tekijöitä ja terveysmarkkinoilla, erityisesti mielenterveysmarkkinoilla nähdään, että on monenlaista yrittäjää, jotka vakuuttavat meitä hyvillä tuotteillaan ja nostavat usein tietysti huolta myös siitä, että mikä on kansalaisen suoja tässä tilanteessa. Me olemme valinneet kuitenkin avoimuuden ja vain tieto ja kriittinen tieto on paras vastaus niille erilaisille terveysväittämille ja toimijoille, joita tässä kentässä on jatkossa yhä enenevässä määrin. Ja lopuksi sitten terveisiä julkiselle sanalle, joka on myös tässä keskustelussa mukana hyvin voimakkaasti vaikuttamassa. Meidän täytyy osata pelata viestinnän kanssa taitavasti yhteen, olla itse jokainen myös terveysviesti ja mielenterveysasioissa se näkyy erityisesti voimakkaasti, koska jokainen meistä kokee olevansa mielenterveysasioissa asiantuntija ja esittää helposti perusteltuja näkemyksiä siitä, mikä auttaa ja mikä ei auta. Meidän päälle vyöryy erilaisia tulkintoja siitä, miten asioita pitää auttaa ja asiantuntijat kohtaa myös sen paineen, että sekä asiakkaat että heitä tukeva lähiyhteisö ovat myös oikeutettuja esittämään omia toiveitaan, näkemyksiä ja vaatimuksia. Tässä kentässä on hyvä pitää reitti selvänä, omat näkemykset kunnossa. Siihen me vaaditaan tietoa. Kun tässä esitän siis sitä, että toiminta perustuu tietoon, niin en kuitenkaan halua väittää, että meidän pitää odottaa jotain uutta tietoa ennen kuin toimimme. Meidän pitää joka päivä toimia ja useimmat meidän toiminnaista on jo olemassa olevan tiedon, ihan tavallisen arkipäiväisen tiedon viisasta soveltamista. Että me näillä kahdella rintamalla joudumme rinnakkain toimimaan ja odottamaan, että niitä tiikerin hyppyjäkin aina silloin tällöin saataisiin tähän mukaan. Muuten toimimme vanhan tiedon pohjalta, vanhan luotettavan tiedon pohjalta, yhä tehokkaammin ja tehokkaammin. Kiitoksia.